Joo, arvoisa herra puhemies. Tässä hallituspuolueesta tulee tällaista tekstiä, että kun poistettaisiin tämä dieselivero, niin sanotusti dieselivero, eli käyttömaksu dieselin osalta, niin se nostaisi tätä hintaa, mutta tilannehan on se, että mikään tässä järjestelmässähän ei pakota korvaamaan sitä dieselin niin sanotusti veroaletta, mikä on niin kuin 20 senttiä vähemmän kuin bensalla. Koska nyt puhutaan vain tässä koko ehdotuksessa siitä niin sanotusti dieselveron poistamisesta. Tämä on tietysti hyvä, että tästä keskustellaan. Tietysti jokainen varmasti tietää tuloksen, mihin tämä johtaa, koska vasta on hallitus nostanut dieselin ja bensiinin verotusta ihan vain sen takia, että saa lisää rahaa, niin sen on sanomatta selvää, että ei aio kyllä varmasti niitä rahahanoja kääntää toiseen suuntaan. Mutta keskustelua tietysti on hyvä, että tulee, ja ammattidiisseli voisi tulla kyllä näissä keskusteluissa hyvin mukaan, kun myös tuo parafiinin dieselin verokohtelu. Ja sen takia mä toivonkin, että uudessa liikenneverotuksessa, polttoaineverotuksessa huomioitaisi tämä tilanne, että otetaan ammattidiisseli mukaan, koska niin kuin tänäänkin kuultiin täällä 4 miljoonaa UPM:lle edellinen polttoaineen veronkorotus maksanut. Ja jään kyllä mielenkiinnolla odottamaan tätä liikenteen polttoaineen verotuksen muutosta, että millä saadaan alueellinen ja sosiaalinen puoli otettua huomioon. Mä olen kyllä tosin aika varma, että tällä hetkellä kun kokonaisveroaste on aika korkea ja se kokonaisuudessaan autoilusta peritään 8,4 miljardia veroja vuodessa, niin se ei missään todennäköisesti tule laskemaan. Eli kyllä mä veikkaan, että tässä vaan viilaillaan taas niitä käppyröitä eri asentoon ja siinä kohtaa saadaan hups taas 100 tai 200 miljoonaa hallituksen lupauksille lisää maksajia.